Tervetuloa kodinlasit.fi-asennuskouluun. Tässä jaksossa asennamme lasioven ja kiinteän lasin kylpyhuoneeseen. Asennuksessa tarvitaan seuraavat työkalut. Oven asennus aloitetaan saranoiden paikkojen mitoituksella. Mittaa saranoiden paikat lasiovesta. Laita seinään saranoiden kiinnityspaikkoihin maalarin teipit ja merkitse saranoiden paikat maalarin teippiin. Huomioi oven alle jäävä rako mitoitettaessa saranoiden korkeutta lattiasta. Merkitse ensin saranoiden ylä- ja alareunojen korkeus ja piirrä saranaa hyväksi käyttäen saranoiden paikat. Varmista saranalinjan pystysuoruus vatupassilla. Puhdista lasisaranoiden kiinnityskohdat huolellisesti puhdistusaineella, ettei saranoiden alle jää pitoa heikentämään rasvaa tai muuta epäpuhtautta. Pura saranat kuusiokoloavaimella. Poista kaksipuolisen teipin suojakalvo ja kiinnitä saranoiden pehmikelevyt. Muista asentaa lasin läpi menevään kierreholkkiin muovinen suojarengas pitämään lasi- ja saranan metalliosat irti toisistaan. Asenna sarana lasiin. Tarkista saranan suoruus ja kiristä sarana kuusiokoloavaimella. Varmista vielä saranan paikka ennen reikien poraamista. Poraa saranan kiinnitysruuvien reiät seinään tarkasti piirottamiisi paikkoihin. Porauksessa käytetään laatoituksen johdosta kovametalliterää ja iskuporakonetta. Porattavan reiän on oltava vähintään yhtä syvä, kun ruuvi on pitkä. Merkkaa ruuvia käyttäen poran terään, kuinka syvä reikä on porattava. Porauksen jälkeen varmista vielä ruuvilla, että reikä on riittävän syvä. Kun reijät on porattu, irrota teipit ja imuroi reijät puhtaaksi pölyn imurilla. Asenna proput reikiin ja puhdista saranoiden kiinnitysalueet seinästä. Leikkaa proppujen kannat pois puukolla. Näin saat tasaisen kiinnityspinnan saranoille. Lasiovi on karkaistu ja sen käsittelyssä on noudatettava varovaisuutta. Lattia on hyvä suojata matolla, ettei karkaistua lasia vahingossakaan lasketa terävän kulman päälle. Oven käsittelyssä on kätevää käyttää imukuppikahvoja. Muista puhdistaa lasi niin, että imukupit pysyvät varmasti lasissa kiinni. Aseta oven alle sopivan korkuiset kiilapalat ja nosta lasi niiden päälle. Passaa lasi oikealle korkeudelle tarvittaessa lisäkiiloilla. Tämä helpottaa asentamista. Saranoiden kiinnittämisessä kannattaa käyttää ammattilaisten käyttämää kostean tilan silikoonia liimaamiseen. Pursota silikoonia ruuvien reikiin ja saranalapun ja seinän väliin. Ruuvaa saranoiden ruuvit paikoilleen.
Kun kaikki ruuvit ovat paikoillaan, testaa oven virheetön toimivuus. Saranalinjan suoruus on ehdoton edellytys oven virheettömälle toiminnalle. Mittausvaiheeseen on siis syytä panostaa, koska tässä vaiheessa korjaaminen on erittäin työlästä. Lopuksi kiinnitä oven vedin ruuvaamalla se ovessa olevaan vetimen reikään. Kiinteän lasin asennuksessa käytämme tyylikkäitä kiinnittimiä. Vaihtoehtoisesti kiinnittämiseen voitaisiin käyttää myös alumiinilistaa. Asennus aloitetaan mittaamalla kiinnityselementtien reikien paikat lasista. Ole tässä erityisen huolellinen, koska kiinnikkeissä on vain vähäinen säätömahdollisuus. Laita kiinnikkeiden kiinnityskohtiin maalarin teippiä. Oven lasi ja kiinteä lasi on saatava tarkasti samaan linjaan, ettei niiden välille jää häiritsevää porrasta. Tämä onnistuu kätevästi piirrottamalla linjainta käyttäen oven linja kiinteän lasin asennusta varten laitettuihin maalarin teippeihin. Tämän jälkeen mittaa kiinnikkeistä paljonko niiden kiinnityslinja eroaa lasin linjasta ja mitoita tämä linja maalarin teippeihin. Siirrä lasilinja pystyseinälle vatupassin avulla ja mitoita kiinnityshelojen kiinnityspisteet. Poraa kiinnitysreijät kovametalliterällä ja poista teipit sekä imuroi reijät puhtaiksi. Pura kiinnityshelan jalka kuusiokoloavaimella. Asenna kiinnitysproput, pursota proppuihin silikoonia ja ruuvaa kiinnityshelat paikoilleen. Pura kiinnitysheloista lasin kiinnityslaipat. Laita asennuskiilat suojaamaan lasin alareunaa ja nosta lasi paikoilleen.
Kiinnitä kiinnitysheloihin lasin kiinnityslaipat. Kiristä kiinnityshelan jalka ja kulmakiinnitysruuvi kuusiokoloavaimella. Shoo-ba-doo-wop, boo-dee-da-do. Shoo-ba-doo-wop, boo-day. Shoo-ba-doo-wop, shoo, shoo, shoo-ba-doo-wop, bop-bay. Shoo-ba-doo-wop, boo-doo-doo-doo-doo-da. Do-day. Shoo-ba-doo-wop, doo-wop-ba. Shoo-ba-doo-wop, boo-day.